ehkä mä otin eniten opiksi, että ehkä se mun analyysi ei ihan kohdalleen osunut siinä se takki auki kommentti, että kyllähän sitten kun näki sen eilisen pelin uudestaan kakkoserän, toki eihän me pelattu mitään hyvää erää, mutta siinä on varmasti monen asian summa ja sitten kuitenkin me pelattiin niin hieno eka erä Venäjää vastaan ja sitten kun katsoo sen nahan uudestaan, niin tajuu, että ottaen huomioon, että ihminen on aina ihminen ja siinä tulee vähän ehkä se fiilis, että piru, me oltiin hyvin ja sitten kaveri, joka on epäonnistunut, jolla on kuitenkin laatutekijöitä, sitten se lyö kaiken peliin ja sitten se nitkahtaa toiselle joukkueelle. Et siinä oli varmaan monta tällaista tekijää ja täytyy myöntää taas kerran, että joka päivä tein virheitä ja varmaan se mun analyysi, se oli täydellinen, no ei se oli, jos ei täydellinen munaus, niin emämunaus. Että kyllä siinäkin sitten kun näki sen pelin, vaikka on kokenut valmentaja, niin olisi pitänyt katsoa peli ennen kuin sanoo siinä omassa frustraatiossaan ja tekee vaaran analyysin. Mutta fakta on, että epätasaisesti pelattiin eilen. Tänään pelattiin ihan maagisen tasainen, stabiili matsi ekasekunnista viimeiseen. Ja se oli, kyllä oli hieno katsoa joukkue, että se oli kova suoritus joukkueelta tänään siinä suhteessa. Että just tämä, että se jänne kesti alusta loppuun. Tietenkin vastus oli huonompi kuin Venäjä, mutta silti joukkue piti kyllä huikealla tavalla sen tasonsa tuon ottelun ihan alusta viimeiseen sekuntiin saakka. Että se lupaa hyvää ajatella jatkoa. Kyllä. Se oli tältä joukkueelta ehjä esitys. No ne on pelit on niin erityyppisiä, toi on kysymys, joka oikeastaan ei tee edes oikeutta itselleen, koska vastustaja on täysin erilainen ja pelistä tulee ihan eri luonteisia. Mutta niin varmasti olisi lyöty todella hyvin kampoihin. Mutta pitää muistaa, että mehän päästiin viemään koko peliä täydellisesti koko ajan. Tehtiin se hyvin, hallittiin kiekkoa ja sitten kun tulee Kanadan jenkit vastaan, niin se peliluonne muuttuu, kun kaveri vie sieltä todennäköisesti vähintään 60% peliajasta. Mutta evät olisi ollut hyvät tänään siihen ja totta kai meidän pitää nyt selvitä seuraavasta kierroksesta, jotta päästäisiin yrittämään uudestaan sitä. Top 4 tällä hetkellä oli jo Espoossa ja nyt on vielä parempi tsekki kuin Espoossa. Espoossa jouduttiin tekemään tosi kova päivätyö sen tsekin kaatamiseksi ja nyt kun on tsekin pelaamista täällä seurannut, niin on kehittynyt erikoistilanne pelaamisessa ja materiaali on silleen laajempi, että siellä on laajempi hyökkäyskalusto jo tänä päivänä kuin 2 vuotta sitten ja puolustus on parempi. Pelaa hyvää lätkää, naislätkää. Kova ilta tiedossa, mutta totta kai tämän tason suorituksella, mihin me nyt näytettiin itsellemme, että pystytään, niin on täysin realistinen tavoite, että me kammetaan itsemme eteenpäin. Mutta hyvä peli pitää pelata, se on ihan itsestään selvä. No, totta kai se arki ja harjoittelu, muu Pety on ollut hyvässä harjoittelussa vuositolkulla nyt tuossa Luulea-ympäristössä ja muiden suomalaisten kanssa harjoittelevat äärimmäisen ammattimaisesti ja sehän tekee tehtävänsä automaattisesti. Ehkä semmoinen pelin kaikki eväät on olla ja onkin jo kuuluu maailman huippupelaajiin, mutta ei lähelläkään ole sitä, mitä hänestä voi vielä tulla, mikä on ihan, niin kuin sanoit itse, että nuori pelaaja, että on makea nähdä, missä mennään 7-8 vuoden päästä. Varmaan tällainen niin kuin reagointipelaaminen vielä räjähtävä nopeus ja olla ykkönen irtokiekoissa, voittaa vielä enemmän. Hän on taitava siinä muutenkin, mutta voittaa vielä enemmän sitä kautta niitä irtokiekkoja. Ja sitten fysiikan mukaan myötä, kun fysiikka edelleen kehittyy, niin tulee se viimeinen ripaus siihen raivokkaaseen puolustamiseen ja kotiinpäin tuloon ja se, että fysiikka kestää niin kuin sen kahden suunnan täydellisen pelaamisen. Hyökkäyskapasiteettihan on ihan rajata jo tänä päivänä. Kehittyy koko ajan ja upea seurata uraa ja katsoa, miten pitkälle pääsee. Joo, totta kai on parhaita ketjuja. Siellä on Kanadan kaikki 4 ja Jenkkien 4 ja meidän ykkönen on varmaan ne
ne kärkiketjut tässä turnauksessa.